perjantai-iltaa sinne kaikille. Ja tervetuloa tänne Kalen kokkinurkkaukseen. Täällä onkin syntymässä tämmöinen kevyyttäkin kevyempi iltapala. Kyllä. Eldorado cheeseburger. Siellähän tosin kyllä juustoa. Juustoa tietenkin välissä ja mukana tulee näihin burgereihin, mutta saahan sitä nyt olla pikkuisen enemmänkin. Ja siitä sitten poutun kannusvurstia myöskin väliin. Ja nämähän normaalisti mikro Auschwitzissä voisi lämmitellä, mutta ajattelin tämmöisen kevyemmän vaihtoehdon ottaa. Ja se on vähän väriä ottanut. Ja kypsennellä ne tässä paistin pannulla. Tää on oikein viherpiipertäjien iltapala. Kyllä. Joo, mutta minä tässä näitä kärpsäilen ja sitten vaan iltapalan kimppuun. Tosin nyt en tee kuin toisen vaan näistä, että ei ole niin kauhea nälkä. Joo. Joo. Tämä on todellakin kevyimmistä päästä oleva iltapala. Siinähän mä otin sitä toisesta burgerista kanssa tuon pihvin sitten tuonne. Siellä on kaksi pihviä. Niin kuin. Kyllä. Sitten kannusvurstia ja juustoa laittoin lisäksi hieman vielä. Vaikkakin näissä burgereissa tosissaan itsessäänkin oli jo juustoa tietenkin, mutta kumminkin. Ja tämä makuukurkkuja, tai mitäpä ne nyt onkaan nämä Felixin. No makuukurkkuja kai nämä on. Ja sitten nallukkakarkkeja. Pikkusen väriä otti ne reunat tossa, mutta sehän ei menoa haittaa. Kyllä. Tästä ottakaapas viherpiipertäjät mallia. Tämmöinen täytyy olla oikein terveellinen hampurilainen. Joo. Mutta täytyy pikkusen pilkkoa pienempiin osiin nimittäin. Tosissaan kun se hammas revitti, niin siellä on se verihyytymä, niin ei passaa ruveta hirveästi niin kuin haukkailemaan isoja palasia. Täytyy vähän pienemmissä osissa tempon naamioon. No niin. Siinähän sitä olisi mukava läpileikkaus. Kyllä vain. Tämmöinen kevyt perjantain iltapala. Kyllä. Kuumaa. Kyllä tällä satsilla minä uskoisin, että tämän illan pärjäilee hyvin paljon mahdollista.
Kyllä. Siinä on semmoinen oikein terveellinen burgeri. Joo. Minäpäs jatkan tässä tätä terveysiltaa. Terveysiltaa. Ja tällä lailla. Voisi muuten tossa. Pikkuisen myöhemmin niin muutaman mustakylkisen kyllä itse asiassa nappaillakin. Pari kappaletta jos ottaisi. Ei vielä passa, kun täytyy vielä auton rattiin tuossa lähteä. Joo. Mutta perjantai illan jatkoja sinne tubettajille vaan. Viettäkään raikasta ja ravitsevaa ja railakasta perjantai-iltaa.